Moro! Mä oon Juhani Woltilta. Mä haluan näyttää tänään teille, että millä tavalla Wolt toimii. Wolt on siis älypuhelinsovellus, jolla voi tehdä ennalta maksettuja tilauksia kahviloihin, ravintoloihin ja yökerhoihin. Mennään suoraan asiaan. Käyttäjälle Wolt on älypuhelinsovellus, jolla tehdään tilauksia kahviloihin ja ravintoloihin ja yökerhoihin. Tää on siellä ravintolan tai kahvilan päässä oleva asia, joka ottaa vastaan tilauksia tai iPadin. Wolt näyttää lähellä olevat ravintolat ja kahvilat ja yökerhot kartalla sekä listalla sijainnin perusteella. Nyt mä haluan tehdä Dennis Pizzeriaan tilauksen. Mä haluan tilata Fantasia pizzan 3 täytteellä. Otetaan se nyt tällä kertaa vaikka tonnikalalla, salamilla ja katkaravuilla. Vähän oreganoa siihen kyltipojaksi ja sitten täältä kokisjuomaksi. Zero Cola itse asiassa. Go to checkout. Mä voin valkata, maksaks mä omalta vai firman kortilta. Kuitit menee suoraan sähköpostiin. Mä voin valita syönkö mä siellä vai otanko mä mukaan. Otan takeouttina. Ja myös mä voin laittaa kommentin, mutta ei mennä tällä kertaa siihen. Nyt tää on siistiä. Mä painan Confirm Order. Tilaus lähtee, mitä tapahtuu ravintolan päässä. Kling, siellä nähdään Juhani on tilannut pizzan millä täytteellä takeouttina. Käyttäjä näkee That's it, we've got your order. Tilaus on lähtenyt. Ja nyt ravintolan päässä pienikin hippaus on näytölle. Käyttäjä saa tiedon, että ihminen on nähnyt sen tilauksen. Tää on tosi kiva, sä tiedät, että se ei ole missään bittiavaruudessa piilossa. Seuraavaksi ravintolan päässä kerrotaan kauan menee, että on valmis tää tilaus. Silloin vaan swipataan tilaus vasemmalta oikealle, painetaan, okei, 10 minsaa, tää pizza on valmis. Käyttäjä saa suoraan tiedon, arvioitu aika kunnes valmis 10 minuuttia. Tässä vaiheessa käyttäjä voi laittaa vaikka puhelimen pois päältä. Täällä kun henkilökunta lopulta painaa, että tää tilaus on valmis, ne painaa Mark as ready. Käyttäjä saa suoraan tiedon pushina, hei, sun tilaus on valmis. Kun mä tuun paikalle, mä sanon mä oon Juhani, mulla oli Woltin kautta pizza. Ravintoloitsija antaa mulle pizzan, kaikki on tyytyväisiä. Tilaus heitetään pois, tässä vaiheessa tulee tänne tieto delivered. Maksu tapahtuu automaattisesti taustalla. Tää on tärkeää. Wolt linkittyy sun pankki kautta luottokorttiin. Visat, Masterit, Visa Electron, normaalit luotto- ja pankkikoodit, kaikki toimii. Ei tarvitse pelata käteisten eikä korttien kanssa missään vaiheessa. Tilaus menee sinne Jump-tilaushistoriaan asiakkaalle ja se on sen jälkeen siellä tallessa, jos haluaa myöhemmin katsoa, mitä on tullut tilattua. Pari erikoisominaisuutta. Ajatellaan, jos mä tilaan tästä vaikka bruschetan. Ja painan Confirm Order. Nyt, jos jostain syystä tätä tilausta ei voitaisikaan täyttää, niin hyvin simppeli. He ottaa siitä kiinni ja swipeaa sen vasemmalle. Silloin ravintola henkilökunta voi kertoa, että mikä on syy sille, että tätä tilausta ei voida nyt tehdä. Onko kenties tuote loppu? Ollaanko just sulkemassa, ei ehditä tekemään? Onko paikat loppu? Ei ole tilaa syödä pöydässä, vaikka asiakas halunnut syödä pöydässä. Tällä kertaa mä valkkaan, että me ollaan just menossa kiinni. Siihen voi liittää kommentin, jos haluaa. Send. Käyttäjä saa tiedon Order rejected, closing soon. Ikävä kyllä meillä ei ole aikaa tehdä tilausta ennen kuin suljetaan tältä päivältä. Muuten tää ravintola-osalta näkee lista näkymässä, jos mä heitän tuon tilauksen pois tosta. Täältä näkee ravintolan sijainti kartalla, tietoa, aukioloajat, puhelinnumerot, muut vastaavat. Tossa näkee mitä se on auki, tossa näkyy kauan kestää normaalin tilauksen valmistuminen siitä hetkestä kun se tehdään. Siinä oli Woltin perustoiminnallisuudet. Kiva kun katsoit, palataan asiaan.